Legendaariset kiekkoajat. Nykyään 2008. Missä on vanha kiekko silloin kun se alkoi? Nykyään uudet on hyviä ja vanhat on paskoja. Kysyt missä on vanha HC-puja, vanha SSK, vanhat monet muut. Vittu VIP-palveluitakin on nykyään 100. Huippuränkki on nykyään parhaillaan 2000, ennen kuin se oli 1400 tai 1200. Ennen ränkki oli sadoissa. Mihin tää menossa? Joo. Harva moni meistä muistaa 204 se aika, jolloin kiekko oli vielä parhaillaan. Katsomo oli normaali, pysy moraali, chatti oli kunnos ilman joukooki. Muista legendaariset vanhat pelaajat, mihin on hävinnyt, ei auttanut Marja-Leena. Moni on kadonnut, moni on uutena tullut, mut kysynkin, et miksi tähän on tultu.